kuvattiin kerran video, minkä nimi oli Mitä tapahtuu, jos Airsoftissa käyttää liian isoa akkua. Ja ihmiset disriketti sitä ihan helvetisti, koska ei myös laitettu siihen kauhean isoa akkua, mutta laitettiin akku, mitä siinä ei saa käyttää. Niin nyt me päätettiin, että tehdään vähän rankempi versio. Tähän aseeseen kuuluu 4,8 voltin akku, koska kaupasta suurin mitä saa on 14,4, joku vitun lipo tai joku litiumpolymeeri tai litium-ioniakku. Ne on ihan romuakkuja. Sen takia me kehitettiin tämmönen kotitekoinen 18 volttinen NiCa-akku, joka on helvetin räjähdysherkkä. Ja nyt kun me mennään tällä ampuu, tää ase räjähtää väkisin käteen, koska 18 volttia. Ja ase saa käyttää maksimissaan 4,8. Pray for Manchester. Nyt me ollaan asennettu tää meidän oikein kunnon akku tänne ja laitettu pari kuulaa tonne. Kun me ruvetaan ampumaan, niin tässä on semmonen turvallisuusmenetelmä, että tätä pitää painaa polvea vasta, että tää ottaa kosketuksen tonne. Että me vaan kytkettiin noita sarjaa. Älkää pelästy, kun tää on aika äkäinen. Meniks tää jo rikki? Voi vittu. Vittu kun ei toimi. Se meni paskaksi. Ei kai se nyt vielä testas vähän. Oho. Ei se ihan vielä mennyt. Tää ei kyllä ota näitä kuulia sit vittu millään tänne. No ei, kun se ampuu varmaan nyt 3-4 kertaa nopeammin kuin normaalisti. Ui juma! Haista! Vittu, se haisee melkein saatana sulaneet muovit. Tää on varmaan jo sulanut. Yksi pursti vielä tästä. Mä ammunut kunnes menee paskaksi. Taas kuulat loppu. Juu, ja taas mennäkin. Ei mennyt. Joo. Otetaan vähän slow-mota. Vittu. Menis tää rikki? Aikamoinen pyssykkä, eikö se oo? Vittu kun tää ampus tästä näin. Tätä vaan joutuu painamaan vitusti kun tää on niin kustomoitu. Ai mikä sarja. Kyllä kuuluu, että ase kärsii. Niin kuuluu, tää huutaa ihan kilusta. Varmaan joka toisella laukauksella tulee vaan kuulla, kun se ampuu niin paljon kovempaa kuin normaalisti kuuluu. Tästä tulee toi korva kipeäksi, kun tällä joutuu ampumaan. Ei tää rikki on mennyt vielä. Eli mä nyt painan tätä 3 tuntia.
Nyt alkaa menee jo rikki. Ei kumminkaan Haisee tänne asti se saatana muovi. Niin haisee. Ui. Kumminkin toimii. Tää kumminkin menee rikki, kun käyttää 18 voltin akkua. Eikä tuo akku, tää on pommi. Niin. Kiveen tää, niin ai saatana. Siinä oli tämän päivän video. Moi moi!